Moikka. Moi. Loistavaa perjantai-alkuiltaa ja tervetuloa Top 40 pariin. Mun nimi on Kat. Hän tässä on Meri Tuuli. Moi. Meillä on tänään ohjelmassa luvassa Moloko-haastattelu, katsaus historiaan 80-luvulle ja meillä on täällä studiossa vieraana HIM-nimisestä bändistä Ville Valo. Tervetuloa. Moikkis. Moikkis, likat. Mikä pörinä? Hyvä pörinä. Hauskaa, että pääsit meidän vieraaksi. Ei ilo minun puolelle. Tää on ihanaa. Kivakin on. Toivottavasti sä oot tuota mieltä myöskin kohta. Tää ohjelma on niinku loppu. Me siitä voi varmaan olla, mutta katsellaan. Ekana videona me näytetään Funeral of Hearts, jonka on ohjannut Stefan Lindfors. Missä se on kuvattu? Missäkään se on kuvattu? Se osa kuvattiin Skibolla. Missä sä olit, kun sitä kuvattiin? Niin. Sitä. Joo, mä tehtiin aika monessa eri paikassa. Me tehtiin sitä Norjan puolella niin kuin Jäämerellä. Ja sitten me tehtiin sitä Kilpisjärvellä, missä oli -40. Ai niin kyllä. Yhtenä päivänä. Se oli niin kyllä. Miten te pysytte lämpimänä? Pitkät kalsarit. Ja se oli ihan ok. Ja kaakaota. No sitäkin, tai vähän rommia siellä välillä. Se oli erittäin, ja sitten me tehtiin vähän etelämässä ne bändisoittokohtaukset. Mä en oikein muista missä. Se videossa jotkut ratsastaa hevosilla. Onko se te? No mä riidan, mä oon allerginen. Ja se on Linssi, meidän kitaristi riidaa. Okay. Kyllä muut jätkät riidat. Niillä on vähän probleemia, kun ne on ratsastanut aikaisemmin. Myös yksi heppä yritti monottaa kaasua, se oli oikein tosi lähellä, ettei käydä mitään pahaa. Sitä se teettää, sitä se on se videoiden tekemä. Video on riski. Tässä on Funeral of Hearts.